Hei, katsotaan mitä tästä tulee. Lintu meni tuolla tie ylitti, jäikö tuohon toiseen kameraan muistamatta. Ollaan siis täällä Pirkkala ja Lempäälän välisillä pikku metsäteillä. Nyt ollaan vielä ehkä Pirkkalan puolella ja ollaankin, koska tää on keskisen tie. Täällä on yksi semmonen pikku pätkä, mitä en ole ikinä ennen ajanut. Ajattelin käydä kokeilemassa, jos sen saisi tästä nyt ajeltua. Mennään siististi koirien ohi. Tässä on nyt monta muuttujaa. Tietenkin toi tärisee niin perkeleesti toi kamera tossa. Otetaanpas se pikku tarkistus vielä siihen asiaan. Mistä tästä? Tuonne päin, jos olisi paremmassa tasapainossa. Mikä juttu näissä puheen? Nyt se on. No, katsotaan miten tässä käy. Niin. Tää on nyt vähän tämmöistä kokeilua. Haluan testata, että miten nämä mun kuvausajatukset toimii. Eli mulla on nyt, kuten tuosta naamakuvasta näkyy, niin kamerassa kypärässä kiinni kamera. Sitten mulla on tuo Hollylandin mikrofoni täällä kypärän sisällä. No niin, tuolla meni päälle. Tätä touhua. Liikaa liikkuvia osia. Mä en halua käyttää nyt mitään. No niin, yritetäänpä uudestaan. Tässä itse asiassa ollaan vielä hyvinkin Pirkkalan puolella, koska tämä on keskisen tie, joka menee tuolta Toiviosta tonne lentokentän tielle. Tää on tämmönen yksityistie, jossa on alussa merkit, että ajo omalla vastuulla. Kunto on hyvin vaihtelevainen. Täällä on niin kuin, mä lähden tuosta kohta tuonne Lempäälään päin ja sieltä sitten käynyt edelleen semmosille muutamalle pikkutielle, missä ei ole tullut, en ainakaan muista, että koskaan ennen sitä tietä ajanut. Käyn sen kokeilemassa ja katsomassa, miltä se näyttää. Ja samalla testaan näitä mikrofonihommeja, että miten nämä toimii. Mulla on tommonen Hollylandin Lark M2, kun se oli merkiltään, niin langaton mikkisysteemi, jossa on tuossa puhelimessa, mikä tätä naamakuvaa kuvaa, niin siinä on USB:llä kiinni vastaanotti ja mikrofoni on täällä. Kypärän sisällä. Että pelkästään jotain ajoviivakin häiritsee, niin ajoittelee. Ei kovin hyvältä kuulosta. Käydään luukun kiinni, niin mitä tapahtuu. No, tietenkin tapahtuu se, että mulla on ihan hiljaa, mutta jos nyt kuitenkin kontesi jotakin puhua tässä samalla. Paljon pyöräilijöitä tänään. Tuollakin näyttää siltä, että se joo.
Koetajärvelle, jos sinne olisi suunta. Oletan, että toi kyltti ei moottoriajoneuvoja ulkoilureitille, mikä tuossa äsken oli, niin tarkoittaa tuolla tuon ojan toisella puolella menevää ladunpätkää, mikä lieneekään, eikä tätä ainakin. En varmastikaan ole ensimmäinen, joka tätä tietä pitkin ajaa, enkä viimeinen. Olikohan se tästä, mistä mä menen? Tämä vielä... Joo, tämä se oli. Pyörä, millä mä tässä nyt ajelen, on tosiaan vuosimallin 2008 Kawasaki Versys, joka on, kuten nimestä voidaan päätellä, se on tarkoitettu olemaan vähän niin kuin semmoinen monikäyttövehje. Musta tuntuu, että meikäläisen ajotapa on kyllä ehkä enemmän offroadia kuin mitä tälle on tarkoitettu. Aika paljon mä oon tällä käynyt kaikennäköisiä sorarännejä ajamassa. Mutta ihan umpimetässä on käynyt enkä missään hiekkakuopalla, mutta kyllä tää aika paljon on erinäköistä sora-alusta ja nytkin ihan helvetillistä kivikkoa nähnyt. Tätä pätkää on tullut ennenkin ajattua. Viime syksynä ajelin tästä. Ai saatan! Se pääsi yllättää. Mistä mä oikein ajoin? Tuohon mä vissiin ajoin. Selvä. Mutta siis, okei. Nyt kun kerran jarruteltiin, niin tässä on tien kartastauksena siellä missä pitäisi. Joo, nyt ollaan sillä tiellä, että en ole ikinä enää ajanut, että katsotaan mitä täältä löytyy ja mihin tästä päädytään. Joo, tosiaan tuo äskeinen yllärittöyssäys, niin kyllä siinä näköjään oli joustot ainakin ihan pohjannut, että sikäli ihan kunnon tönäys.
ollaan ilmeisesti Lempäälän puolella ainakin jonkin matkaa. Mä veikkaan, että täällä mitään muuta rajamerkkejä ei tuu, mutta tien toinen pää on tuolla jossakin lentokentän nurkilla. Mikä silloin se koko vuoden ampumakeskus, olettaisiin, että niille nurkille tästä tullaan. Sillä silmällä, jos tänne voisi vaikka tulla campingia tekemään. Tuonne, että oikeinkin lupaamalla tiepätkät. Vähän matkan päälle. Tuolla vastaan tulee kaikkea. Että ainakin yhdellä pätkällä, että varsinaisesti ei ollut edes autolle sopivaa kunnossa olevaa tietä, niin siellä olisi yksi pirun monttu, mutta muuten tällaista oikein mukavaa sorapätkää. Vielä vähän ensi kammalla pyörällä olisi vielä kivempaa ehkä kuin tällä, mutta kyllä tällä ihan ajelee. Tosiaan renkaista sen verran, että mä oon pistänyt tää niin ei ole mitkään ihan normaalista. Tässä pyörässä yleensä kai ihmisillä on sellaiset enemmän katu- tai matkapyörän renkaat. Mulla on sellaiset Adventure-renkaat, mikä Michelinin Manake Adventure. Tuolla mennä umpikuja, ei mennä sinne, mennään tänne. Meillä on täällä. Niin tosiaan joo. Anakeet, niin ei nyt mitkään semmoset tuolla mihinkään mutavelliin mentäis, mutta niin soratiellä ne tuntuu ainakin olevan hyvät. Tietysti joku voisi sanoa, että rengas kuin rengas, kyllä ne soralla toimii, mutta en mä tiedä. Mulla oli ennen näitä niin pari settiä noita Pirellin, mikähän se nyt onkaan se niitten Adventure-rengas. Skorpioni se oli. Sitten kaikki renkaat on Skorpioni, se oli Skorpion jotakin. Versio 2. Niin kyllä niilläkin soralla pärjäs, mutta nää niin tuntuu kyllä hiukan paremmin pureva. Tosiaan tää on yksi juttu kanssa, mitä mä nyt en tiedä ollenkaan, miten tää toimii tämä äänen tallennus, kun mulla on tosiaan tää visiiri auki, että tuuleeko tuohon mikkiin liikaa. Siinä on sellainen karvakasa toki päällä, mutta ei se käy varmaan ihmeitä tee. Kokeillaan laittaa lasi kiinni ja puhutaan nyt, muuttuko tilanne. Täällä koskaan ennen ajanut yleensä, kun tuolta ajelee lentokentän ohitte, niin sinne vaan katselee, että ollaan lähellä puolustusvoimien aluetta ja lentokentän laskeutumisvaloja aluetta, ja sieltä päin uskalla tänne tulla, mutta jos täältä päin ikään kuin sellainen puolivahingossa päätys niin mitäs nää nyt tekee?
jos täältä päin tulee se ikään kuin puolivahingossa päätys sitten semmoista luvallista reittiä ulos täältä, että toivottavasti nyt ei tule mitään ajokieltoa. Ei varmaankaan, kun tuossa edessäkin ajaa auto sen näköisenä, että se tietää mihin se on menossa, niin hyvähän meidän sitä on seurata. No tuolla näkyy tosiaan lentokenttä. Kohta mennään laskeutumisvalojen alta. Tässähän ne. Tiellä. Jos kääntyisi vasemmalla, niin päästäisiin Lempäälään, ja kun kääntyy oikealle, niin päästään kohti Pirkkalaa. Se on se renkaissa yksi juttu. Välillä niin kuin mietityttää on se, että ne pitää asfaltilla ajattaessa aikamoista mekkalaa. Muista kun me pistettiin alle, mä lähdin sieltä rengasliikkeen tai huoltoliikkeen pihasta, niin ensimmäinen epäilys oli, että ne on rikkonut siinä renkaan laakerit, kun lähti sieltä niin paha jomotusta se piti. Kyllä se semmoista kuvioinnista johtuu. Se kanssa oli semmoinen, että siihen kyllä tottuu, ja sitä nyt enää sillä lailla kiinnitä huomiota. Ja kun ihmisellä on hyvät korvatulpat, niin hyvinhän se pärjää. Joo, eikohan tää testi kuvaus ruvennut olemaan suurin piirtein tässä. Sen mä tiedän, että on aika paljon luultavastikin haastettu äänenlaadun kanssa, että onko se semmoista, mitä pystyy käyttämään, niin se selviää kohta. Mulla taas nyt muistaakseni olla noissa mikrofoneissa kohinanvoimennus päällä, en tiedä vaikuttaako se asiaa yhtään mitään, mutta onpahan kuitenkin. Ei kai siinä. Minä pistän äänet pois ja kuvat kanssa. Kiitos kuulemiin tältä kerralta.